meidän lähde versio 2 pulppua. Tuutte sitäkin kattoo. Yritän saada vedestä pois. Oho! Onpas se syvää. Ja kato miten se pulppu on. Hei, sinne tulee koko ajan vettä. No, no vähän sano, että se on valtava. Se tulee tuolta syvältä oikein niin se. Niin tulee. Vesi. Kato nyt, kun vettä tulee. Päättää yhden sen kato äsken tällä ämpärille. Se tulee ihan hetkessä tulee. Toi pari ämpäri. No, mun pitää kiinni sinne putoo kuoppaa. Kato nyt, vettä tulee. Mun pitää kiinni. Vettä tulee. Olisikohan ne jo painunut? Oi kauheeta. Olisiko ne sinne putoo kuoppaan pieni poika. Puto. Mitä? Ja mustikka jo. Olis. Nyt mennään mustikka. Ai niin joo. Ja kahvia. No niin. Mä tuun kohta, mä tuun menen saunaan.